niin kaukana. Ei se hajonnut! Kato, vielä se pitää. Vielä. Missä Angry Birds? Missä on? Hei, nyt kuva. No niin, nyt. Vielä kaikki lämättää. Sebuki. N, Y, T. No, ota. Ja tällä. Eikö se ready? Näin ja sitten Nyt se pitää kuvata siitä, että me lähdetään pois vaan. Onko se voi jatkaakin vielä? Joo. Leikataan näitä kohkeja.